katsotaanpas mitäs täällä löytyy. Ihania tommosia kultaisia. Maistais varmaan sullekin kultainen, lämpöinen, kaupan kultainen, lämpöhellyyden. Kinoski pamppa tässä haettu kahden tai lasten kanssa meuhun hetkiin rakkauden paikkaan. On lämpöinen taika, hyvä hajan taika, on ystävystaika tuo, on rakkaustaika tuo. Lami, I love you. On kultainen kinoski kampaa tuo, rakkauden lami, I love you. Kiss me lapo, I love me. Maistus varmaan sullekin. Rakkauden toivontakoudatusta, ystävät kultaiset laami.